Tänään on luvassa teille hauska jakso, jossa me tutkitaan mitä ihmeellisempiä Minecraft-maailmoita. Joten ei muuta kuin laittakaa teidän seikkailijalätset päähän. Kuvittele please, että tää on lierihattu. Mä niin toivon, että mulla olisi ollut lierihattu tätä hetkeä varten. Jos et tosiaan tiennyt, niin sähän pystyt syöttämään tommosen seedin tonne pelin asetuksiin, kun sä luot sitä maailmaa. Ja se vie sut sitten tiettyyn paikkaan. Kaikilla se on sama. Jos mä nyt laitan tänne tommosen numerosarjan, sä laitat ton saman numerosarjan sinne sulle, niin me päädytään samaan paikkaan. Lähetään hei kattoo, minkälaisia ihmeellisiä maailmoja täältä tulee vastaan. Toivottavasti sä tykkäät tästä. Mä oon ainakin innoissani tutkimassa näitä. Luodaan tosta maailma. Täällä on heti jotain jännittävää luvassa. Tosiaan kaikki nämä koodit, nämä seedit löytyy tuolta lisätiedoista, niin ei muuta kuin sieltä kopioimaan ja ihmettelemään. Okei, me ollaan ensimmäisessä paikassa ja ehkä tuolta vasemmasta ylänurkasta näettekin jo jotain vähän kummallista. Tosiaan tämän sarjan, tämän videon nimi on Tutkitaan ihmeellisiä ja mahtavia paikkoja. Täällähän ei mitä täällä nyt on. Pelkkään nurmikkoa ja hiekkaa. Hieno hiekkaranta. Tästä tulee ihan yyteri mieleen kyllä. Ei vaan lopetetaan pelleily, ei kuluteta teidän arvokasta aikaa, vaan katsotaan mitä ihmettä täältä löytyy. Ja tää ei tosiaan oo kenenkään rakentama. Tää on ihan tän pelin itse tekemä paikka. Papukaija. Ei oo, kun se on kukka. Joo. Semmosta, kukaan ei kyllä usko, en usko edes minäkään, etteikö tätä mukaan rakennettu tänne. Mutta täältä löytyy sitten tämmönen ihmeen linna päältä. Täällä pilvien yläpuolella tää vaan komistelee täällä, ja tuolla luntakin löytyy yksi puu. Ei mitään hajua, mikä mun reaktio olisi, jos mä olisin mun päivittäisellä tutkimusretki matkalla, mä olisin laittu. Mitäs nyt tässä näkyykään? Mitä? Mut joo, me ei niinkään lähetä tätä tutkimaan. Täällä on näitä herrasmiehiä ja naisia ja rouvashenkilöitä. Lähetään tota ikkunasta pihalle. Jätetään tää mahtava linna tänne korkeuksiin. Ja mikäs puu tuolla leijailee? Nää on ainakin ratkaissut sen ongelman, että tota miten puolustaudutaan vihollisilta. Nimittäin tänne ei pääse mikään muu kuin ehkä joku merilokki. Siis tää nosti aika korkealle riman nyt näitten ihmeellisten asioiden kanssa. Joten mennään kattoon seuraava. Okei. Nyt niinku latautuu jotain ihan sekopäistä. Laittakaa niinku like tässä vaiheessa täällä, jos sä oot toistaiseksi tykännyt. Nimittäin täällä tulee aaseja ja sitten mikäs tuolla on? Tää nyt ei ihan tota oikeestaan se mitä luvattiin, mutta silti tää on aika mielenkiintoista. Elikkä täältä löytyy siis tota kylä, joka on täysin niinku veden päällä. Ja tuollakin tapahtuu jotain, en oo ihan varma mitä. Voi täällä on kissat jumissa, nehän ei uskalla lähteä uimaan täältä. Eikä siis, ai että kun löytyisi tämmönen omassa maailmassa, niin mä niin rakentaisin tän ympärille vaikka mitä. Siis aika hauska kaiken kaikkiaan. Siinä kyläläiset vaan vipeltään menee. Nää on tämmösiä vesikaupunkilaisia, mitä nää nyt onkaan. Mitä täällä siis tapahtuu? Joo, en tiedä mitä täällä on, mutta tuolla näkyy toivia veden alta. Mutta tämä piti alun perin siis olla ton kuopan, missä just käytiin, pohjalla. Tosi hieno, varmaan ehkä jopa hienompi tälleen, että se on tuossa veden päällä. Tää on tosi jännittävä, ihan kun mä olisin jossain luontodokumenttiohjelmassa tutkimassa maailman ihmeitä teidän kanssa. Tää oli aika kivan näköinen, eli täältä löytyy tätä jäätikköä, mutta sit täältä löytyy keskeltä jäätikköä tämmönen pieni selviytymissaari, joka ei oo peittynyt lumesta ja jäästä, ja näemme tuolla on tommonen laivan puolikaskin. Mut jos haluat vaikka tehdä haasteen, että sun pitää selviytyä tolla saarella vaikka tietyn verran, tai jotain sen suuntaista, niin tää siidi on täydellinen kyllä siihen. Sä et tonne jäätikölle halua lähteä tutkimaan ja paleltumaan, vaan sä pysyt täällä sun pikkusaarellasi. Tää pitää laittaa itelle kyllä muistiin, jos haluaa joskus jotain tän tyylistä tehdä. Okei, täältä pitäisi kans löytyä aika mielenkiintoinen juttu, tosin tällä hetkellä mä en kyllä näe mitään mielenkiintoista. Ehkä se on täällä, mä veikkaan niin. Joo, täällä sen pitäisi olla. Nää ihmiset on tehnyt taas kylänsä vähän kyseenalaiseen paikkaan, ja tota, näillä on tämmönen pikku kasuaali parkkouraus aina sit, jos ne haluaa mennä kirkolla käymään. Missä se on? Lupailivat ainakin, että täällä pitäisi olla kirkko. No on pelkästään tää näitten laiturikin aika vaikeasti saavutettavissa. Tai siis kyllähän tänne mieluusti aamulla tulee pulahtaan tai lähtee tästä kalastusretkelle. Nää kyläläiset niinku pelaa tätä vaikeimmalla mahdollisella tasolla tätä peliä. Ei oo helppo olla kyläläinen täällä. Okei, nyt kun me vähän käännetään kuvakulmaa, niin pitäisi löytyä jotain aika mielenkiintoista jostain täältä. Ei ikinä tiedä missä ne on.
täällä sen pitäisi tapahtua, ja tää melkein. Nää aika monet näistä itse asiassa feilaa. Me löydettiin se oikea spotti. Tää on ihan mielenkiintoinen, monta biomeja yhdistyy, mutta tässä luvattiin vielä, että tossa olisi kylä, ja täällä olisi vielä semmonen Woodland Mansion. Okei, täältä pitäisi löytyä joku kiva pikkujuttu. Se on vissiin toi tuolla. Ei muuten ollutkaan, joten tehdäänpäs teleportti. No niin, nyt meidän pitäisi pamahtaa sinne. Joo, noin! Tämmönen täydellisen pyöreä järvi täällä. Täydellisen pyöreässä onkalossa. Tää on hämmentävän näköinen. Okei, eli tänne voi laskeutua näin. Sitten täältä löytyy tämmönen järvi tästä. Siinä on vesiputous. Sitten tää laskeutuu tästä tänne. Ja sit tuleekin ihan valtava niinku tämmönen louhos täältä. Katso kuinka hämmentävä. Ihan kun siellä olisi niinku toinen maailma ton reijän sisällä. Tiputaan täältä näin nyt sinne. Wow, siitä me mennään tosta läpi ja noin ja plats. Täältä pitäis löytyä tosi korkealle pomppaavia sammakoita ilmeisesti. Täältä pitäis löytyä myös näitten lisäksi laiva. Ja pakko sanoa, että sillä kapteenilla, sillä ei ole ollut paras päivä kuin se on. Siellä se on. Tällä kapteenilla ei ole ollut ihan paras päivä, kun se on ajanut laivansa tonne. Ai että, tulee ihan vedet silmiin. Sieltä ne on vaan lipunut tuota ulapalta tätä saarta kohti ja maata on näkyvissä. Maata on näkyvissä, tässä on kailotettu, että täyskäännös. Nyt niinku kaikki purjeet sun muut ihan eri suuntiin ja se on sit vielä pikku pompun kautta mennyt tänne näin. No joo, tämmönenkin löytyy täältä. Onpa muuten hauska. Mä olin just alkamassa leikittelen sillä idealla, että noi on jäänyt tohon. Sit ne on lähtenyt tästä vaeltaan ja perustanut johonkin kylän. Ja sehän on muuten täällä heti. Eli siis nää kaverukset on oikeesti jäänyt myös asuttamaan tätä mestaa. Okei, mä haluun löytää. Kuka teistä on se kapteeni, joka ajoton tonne? Ootko se siinä? No sehän on tietenkin täällä. No niin, justiinsa joo. Se on itsensä lukinnut tonne. Puu on kasvanut tohon oven eteen ja se ei pääse pois. Moro moro. Miten sulle ei ilmeisesti kauhean hyvin mennyt se laivan navigointi ja ohjaus, niin sä oot nyt sitten sinne lukittu häpeämään. Mä ymmärrän ihan täysin. Mä vien sun leivät, niin syöt noita perunoita ja saniaista ja marjoja siinä, niin tsemppiä ihan oikeesti kaikkeen tulevaan. Mä lähden nyt kattoo muita paikkoja. Moi moi! Okei, täällä pitäisi olla semmonen ihme outpost spawni. Ja miksi tää on harvinainen, on sen takia, että täältä löytyy ilmeisesti jopa 9 tämmöstä vankilaa, kun normaalisti niitä spawnaa aina maksimissaan 3. Mä en oo ite ikinä tämmöstä, hei, terve, minä tulen rauhan asialla, teit on aika paljon enemmän kuin mitäs ihmettä teillä on täällä? Katsotaan mitä kaikkea, ne on lukinnut tänne, hei, mä päästän sut vapaaksi, golemi, hyökkäykseen, anna mennä, menkää vapaaksi, tää on nyt teidän aika kostaa niille, hyvä, näyttäkää niille, mitä te ootte? Nyt on kyllä pranu pudonnut sen verran pelistä pois, että mitä on nämä apurit? Eikä, on muuten sitten sulosen näköisiä otuksia, mut kaipa nekin voisit tappaa sut ihan silmän räpäyksessä. Mun on ihan pakko googlaa, mitä nämä apurit on. Okei, eli näitä voi löytää just näistä paikoista, niistä Woodland Mansioneista. Terve kaveri! Oh, hello there! Kerää ja toimittaa tavaroita kelle vaan, jos niille antaa jotain. No jos mä annan niille vaikka ruohokuution. Ole hyvä! Siinä on sulle nyt kuule ruohokuutio. Ai niin, siis se kuljettaa sitä mun puolesta. Annapa takas. Okei, joo. Tää oli nyt tämmönen, mä en tiennyt mitä nää tyypit on. Okei, mä oon alkanut löytää tavan, millä mä eniten nautin näistä siideistä. Eli väännetään niistä jotain hauskaa juttua. Täällä oli ihan mielenkiintoinen keissi taas. Eli täällä on totta kai iglu rakennettu hienosti. Mutta se kellari, se ei oo piilotettu ihan niin hyvin kuin se kuuluis. Noin, me päästään igluun. Ja okei. Tämähän on hienosti jemmannut tänne maton alle tän sisään pääsyn, tän kulun. Ja me voidaan käydä kattoo, mitä täältä löytyykin. Täällä pitäisi olla zombi ja sit toi perusvillakeri sit siinä. Ja tuolla on vähän roinaa. Yksi pikku juttu täällä on, no ensinnäkin täältä ei pääse pois. Mutta eihän tää kaveri oo jemmannut ollenkaan tätä basementtiänsä. Täällähän tää on, ja jos mä hakkaan tosta,
Ei, okei, mä pääsen siitä. Mä ajattelin, että mä pääsen vapauttaa noin. Sori. Hei, no voidaanhan me niille avata tästä vähän tätä seinää. Näkevät vähän maisemia siitä. Ja näin tähän mahtavasti piilotettuun basementtiin me voidaan päättää tää meidän jakso. Toimikoon tää eka jakso tämmösenä pilottivideona, testiversiona. Jos te tykkäät, jos me saadaan 500 likeä tälle videolle, niin tulee ehdottomasti uutta jaksoa. Näitä on tosi hauska selailla. Nää totta kai alkaa vähän toistaan itteensä. Mut hei, se on aina kiva kuitenkin nähdä, mitä jännää täältä pelistä löytyy. Nähdään taas ensi videon parissa. Pranu kiittää ja kuittaa. Se on moido!